siitä lähtee keskeltä Tähti. Ja lähtee selvästi johtoon, mutta kyllä siinä tiukasti kiinalainenkin tulee. Mutta Leo-Pekka Tähti on toiseksi kärjessä ja hän hoitaa tämän. Ilman muuta hän hoitaa aivan ylivoimainen aika. Siinä vielä vähän pyöräyttelee ja mitä hän jarruttaa. 13.95 katsoo sinne vähän pyöriin. Oliko siinä jotain häikkää? En tiedä mitä oli, mutta silti hän tulee ylivoimaisena ykkösenä. Jotain pientä ongelmaa siinä oli, mutta ei hänellä mitään hätää ollut. Leo-Pekka Tähti ottaa sen täältä jälleen kerran. Hän palaa maailmanmestariksi Dohassa. Kakkonen pyörittelee vähän päätään ja katselee siinä, että mitä oli oikein. Mutta se oli niin reilu se johto siinä, vaikka hän joutui tuossa vähän hämmentämään tuota hommaa, niin tuleehan sieltä porilainen selvästi ykkösenä. Ilmeisesti tuon pyörätuolin selkä nojaa siinä kokeilee, eli siinä viimeisillä 10 metrillä lähti irti, se oli niin rajua se työskentely ja sieltä joku pala meni tuonne pyörän väliin ja se jarrutti siinä ja Lepe joutui sitä kattelemaan siellä lopussa ja silti voittaa ajalla 13.95, että on hurja mies, että tässä oli kyllä maailmanennätysainekset olemassa ilmassa, että kyllä siinä sen verran meni aikaa, että hän tuli sen jarrutellen sen viimeiset 20 metriä. Se ei varmasti enää kovin paljon harvita, ja nyt sitä hymyäkin löytyi, ja siinähän vaan Viikinin kanssa keskustelee, että jotain häkkää siellä oli, ja se oli varmasti juuri tuo, mitä Tuomas sanoi, mutta maailman mestari on siinä, maailman ennätystä nyt ei tullut, sekin olisi voinut kyllä tulla, eli kyllä tuo kyynärpää, vaikka se on vaivannut, niin ei se nyt tässä kauheasti vaivannut, ja näin tulee 22. arvokisamitali Leo-Pekka Tähdelle. Upeasti on alkanut suomalaisittain nämä kilpailut, ja tietysti tämä oli herkkupala, kun tähän saatiin heti ensimmäiseksi tämä satanen tähän ensimmäiseen päivään, ja se varmasti tuo koko joukkueelle sitten potkua jatkopäiville, ja siinä nähdään, nyt alkaa ne ongelmat hetken kuluttua siellä, kun tässä kohtaa Tähti rupeaa sitten pikkuisen jo siinä katselemaan, että mistä on kysymys, ja Liu tulee sieltä vielä, mutta tuo vauhti on niin kova, ja tuo etumatka oli niin selkeä, että ei sieltä Liu tule enää rinnalle, ja ei tule myös